No niin, tervetuloa taas kanavan pariin ja Koskelan murha kolmas osa tästä murhahommasta. Joo, siinähän on nyt sitten selvinnyt, että ruumishuoneen katoksen alla Koskelan sairaala-alueella, niin siinä ollaan juhlittu ja juotettu ilmeisesti tätä poikaa väkisin sitten känniin. Sitten siinä on ollut kaksi henkilöä ollut lähistöllä. Ja sitten ilmeisesti siihen oli vielä haettu, tämä yksi todistaja oli hakenut toisen henkilön, ilmeisesti siskon tai jonkun vielä tähän, niin kun ei itse uskaltanut, niin oli sen hälyttänyt siihen. Ja sitten nämä pojat oli vissiin huudellut jotain, että ei tässä mitään. Mutta ne pojathan peitteli, silloin jo peiteltiin sitä, ne huomas silloin jo, että tämä uhri tulee kuolemaan siihen. Et se oli silloin jo, ne huomasi, sehän oli päätetty, koska tuommoista kun tehdään, että jos tehdään jotain pientä kiusaa, niin silloinhan ei tehdä mitään tuommoista. Tässä oli tietoisesti, kun oli kylkiluita murtunut tältä kaverilta sun muuta, että siinähän on tietoisesti olisi käytetty sitä väkivaltaa siihen uhriin. Ja nyt tähän niin kuin sitten on pyydetty justiin suljettu, ettei kukaan niin kuin media tai muuta, mutta kyllähän ne saa tietää. Joka tapauksessa nämä tiedot ja sitten nämä, ketkä teki tämän teon, niin koko loppuelämän seuraa tämä homma niitä. Joka tapauksessa. Vaikka ne kuinka yrittäisivät, media ei tulisi sinne, niin kyllähän se joka tapauksessa sinne, minne ne joutuu, siellä voi olla jo, mihin ne joutuu istumaan, niin siellä voi olla semmoista porukkaa jo, mikä antaa niille vähän pata kolmosta tai jotain muuta. Että tämä on semmoinen teko, että mitä ei niinku puhuta anteeksi annosta, mutta tämä on anteeksi antamatonta tämä homma kyllä. Tässä ei voida puhua mistään anteeksi annosta kyllä ollenkaan. Tämä oli niin raaka teko ja uhri kärsi todella pahasti. Ja sitten kun todistajatkin, nämä ketkä todennut, niin nekin sai pelätä tätä kolmikkoa. Siinä, että tää on todella vakava juttu tää. Ja tolleen jos niinku, sehän on niinku kiduttaminen on ollut todella sairasta tässä hommassa. Voi kuvitella vaan, jos joku tulee niinku hakkaamaan jollain sua, yksi kylkiluu katkaistaan kerralla, mitkä tuskat siinä on ja kivut. Varsinkin sen jälkeen, jos sua liikutellaan, kun se luu on esimerkiksi katkenut, siinähän on kauhea tuska. Mä voin kuvitella vaan, sit kaikkea muuta vielä on tehty. Niin kun, ei se viina siihen paljon auta. Kyllä tommosessa vaiheessa tulee semmoset kivut, että se uhri on kärsinyt todella pahasti. Ja näiden poikien pitäisi kärsiä samanlailla. Ihan samanlainen kohtalo pitäisi. Ensin yksi kylkiluu katkaistaan kerrallaan. Sitten toinen. Sitten kolmas. Ja vaikka ilman viinaa tai jotain. Et kyllä niinku, jos, oikeushan ei tapahdu, jos se niinku samanlaista kohtaloa nämä pojat saa. Ihan turha mitään paijata. Johonkin joutuu johonkin huoneisiin, sinne tulee pizzat ja on PS5. Ei semmoista, ei todellakaan. Tää homma ei kyllä vetele ollenkaan. Poikien pitää saada samanlainen kohtelu ilman muuta kuin tää uhri. Muutenhan tästä ei tule yhtään mitään. Muutenhan tämä homma jatkuu vaan ja väkivalta Suomessa jatkuu ja lisääntyy vaan kun huomataan, että eihän tästä mitään saa. Ei tule mitään rankkaria eikä mitään, niin eihän siitä tule yhtään mitään. Ja mä tiedän, että moni muu on tätä ihan samaa mieltä ja tähän pitää julkisuuteen tuoda nämä tuntemukset ja ajatukset tästä. Ja omaisilla varmaan, vaikka ne ei uskalla julkisuuteen sanoakaan, niin on varmaan
on semmoisia ajatuksia, että pojat vaatii kunnon. Ei se pelkkä hoito siellä Niuvanniemessä, niin kyllä ensin pitää katkaista ne muutama kylkiluu ja muuta. Ja sen jälkeen vasta Niuvanniemeen. Että ei se kyllä pojille pitää antaa kans vähän pata kolmosta. Kyllä ne niin törkeen teon teki, että tätä ei voi antaa anteeksi millään tavalla. On kyllä niin raaka, että tommosen peli on loputtava kiusaamisen ja muuta. Ja nyt kun nämä todistajatkin niin sai olla valpaan, se kertoo jo jotain, kuinka vaarallinen tämä on ollut, tämä päätekijä. Tämä on todella vaarallinen ollut tämä päätekijä tässä hommassa. Ne kolme antia kaikille ja kuuluu samanlainen rangaistus tietysti, koska ollaan oltu mukana. Ei ole lähetetty, niin kuin ei ole apua lähetty hakemaan tai sanota toiselle, että lopeta, että nyt riittää, että ei, tämä ei ole, että hei. Ja sitten vielä toi, että lähetetään viesti siellä, että taisimme tappaa ihmisen. Siis se on aivan käsittämätöntä tommonen, että kaveri pystyy vielä lähettää tommosen viestin. Niinku, se on aivan käsittämätöntä. Eikä toi viina tuossa mitään auttanut, sillä on ollut niin kovat tuskat sillä kaverilla. Ei ole Jumalan apukaan varmaan auttanut tässä tilanteessa. Kyllä on kipuja ollut niin paljon, että toi on kyllä niin suunniteltu juttu ollut toi Koskelan murhahomma. Siinä on käytetty, se ei ole mitään hetken mielijohteesta, koska on se viinahomma ja muut. Niin se on ehdottomasti ollut suunniteltu juttu tää Koskelan homma. Ei voi sanoa, että hetken mielijohteesta, että alentakaa tuomio, please. Oli hetken mielijohde, kun sehän ei ollut ollenkaan se tarkoitus. Niin kuin näistä aikaisemmista tiedoista on käynyt ilmi, niin sehän on ollut suunnitelma, että juotetaan viinaa. Saadaan se juomaan viinaa. Sitten pilkataan vähän lisää. Sitten katkaistaan pari kylkiluuta. Sitten annetaan vähän muuta damakea vielä ja jätetään se virumaan sinne. Tää on todella törkeä murha tämmönen. Se on niinku kaikista pahinta laatu. Miten ne jätkät kehtas tehdä tälleen? Ne on niinku aivan sairaita ne kaverit. Kyllä se on niinku mielisairaalaa. Se on niinku ainoa oikea osoite. Mikä, että ne joutuis johonkin nuorisovankilaan, saisi PS5 pelata, perhepizzaa tilata joka ilta, niin voi helvetti. Se pitää saada niiltä kavereilta pois, koska ei niinku pelkkä istuminen ei riitä. Jotain pitää saada semmoista, mitä tää uhri on tuntenut, niin jotain samaa pitää saada näille. Se on aivan varma, että jotain sormet poikki tai jotain muuta. Jotain niinku pitää antaa kavereille vähän niinku, että ymmärtää. Muuten ei ymmärrystä ei tule. Mikä selittäminen, että mä tajuun nyt tän, tää oli väärin, niin hei, se ei kuule paljon auta. Ja se, että jos se päästetään tommosella nämä kaverit, niin ei missään nimessä saa näin köykäisillä perusteella päästää niinku pälkähästä. Koska muuten tää jatkuu tää homma. Näitä tullaan tekemään vielä enemmän. Koulukiusaaminen on muutenkin ja työpaikkakiusaaminen, ylipäätänsä kiusaaminen on yksi pahimpia, niin kuin mitä pitäisi kitkeä pois täällä Suomessa. Sitä piilokiusaamista, työpaikkakiusaamista, vinoilu, kaikkea niin kuin semmoista on huomattavissa niin kuin koko aikaa. Sitten siellä lähdetään mukaan. Se voi tulla rakkaudestakin johonkin henkilöön, niin sä lähdet mukaan johonkin kiusaamiseen tai ryöstämiseen tai muuta, niin se on aivan sairasta. Semmoinen manipuloidaan ja muuta vielä, niin se on aivan käsittämätöntä, miten semmoista voi olla. Semmoinen pitää kyllä loppua, ei tästä tule muuten yhtään mitään. Tämä on niinku tämän päivän sanoma. Tämän päivän sanoma tästä hommasta, että kyllä tää on niin vakava.
vakava tapahtuma on, että tässä on niin kauheita skenaarioita vielä, että kun tuo ruumishuoneen, ihan siinä ruumishuoneen vielä, pojat on varmaan tiennyt, että siinä on se ruumishuone. Tämä on niin suunniteltu teko tää homma, että ja sitten kun aikuiset ihmisetkin on saanut pelätä, niin eihän tää ihan normaalia ole. Ja sieltä vielä kaverit huudellut takas jotain. Tää on aivan käsittämätöntä tää oma. Miten tämmöstä voi tapahtua ylipäätänsäkin? No niin kauhea tapahtumaketju, ja sitten toi miten paljon se on saanut se uhri kärsi, niin kyllä näille kavereille pitäisi antaa vähän samanlaista tuntemusta takaisinpäin. Sormet pitäisi katkaista tai antaa vähän sähköhoitoa tai jotain. Ei se oikeus muuten tapahdu. Tää pitää loppua tämmönen kiusaaminen ja tommonen kiduttaminen, vaan tässä oli niinku kiduttaminen kyseessä. Pitkään kestänyt kiduttaminen vielä ja pakottaminen ja tappaminen ja tää on kyllä yksi Suomen historian pahimpia tapauksia, mitä mä tiedän. Raakuudeltaan. Tämmöisissä tapauksissa, missä kidutetaan tuntikausia, nöyryytetään sun muuta, niin se on asteikossa, niin se on ihan siellä kärjessä. Se on todellakin kärjessä. Että siinä ei ole mitään armoa annettu tälle kaverille. Ei ole edes annettu mitään mahdollisuuksia selvitä, niin kyllä nämä kaverit ansaitsee Niuvanniemen. Aivan varmasti, että siitä ei ole epäilystäkään. Mutta ei muuta kuin oikein hyvää viikon alkua kaikille, vaan 8 astetta pakkasta ja pieni vähän lunta alkoi satelee tossa. Muistakaa tilata kanavaa ja katsokaa nyt ihmeessä nää. Tästä on yksi video vielä tulossa. Mä teen sen loppuyhteenvedon vielä tästä, että yksi video tästä on ainakin vielä tulossa. Mä kattelen nyt ja kasaan nämä kaikki uutiset tästä aiheesta yhteen. Koska mua erityisesti kiinnostaa, varmaan suurta yleisöäkin kiinnostaa, mikä tulee olemaan tää kohtalo. Tapahtuuko oikeus tässä asiassa vai ei? Muistakaa olla kuulolla, muistakaa tilata kanava. Ja kiitos, kun olette katsoneet videoita, varsinkin tätä sarjaa, koska tää sarja on todella koskettava. Ja mä oon huolissani todellakin tästä hommasta. Ei muuta kuin oikein hyvää viikonjatkoa kaikille, ja toivottavasti tästä saadaan kavereille kunnon pannukakut aikaa näihin kuviin ja tunnelmiin.